Auringon valo kun tulee maahan tai minkä tahansa planeetan kaasukehään, niin siellä on itse asiassa pieniä pölyhiukkasia. Ja ne joko sirottaa sitä valoa pois itsestään, tai sitten ne absorboi se itse, imee sen tavallaan sen valon itseensä, energiaan itseensä, lämmittää sitä ympäröivää kaasukehää tai ilmakehää. Tai sitten ne laskee osan valosta lävitseen suoraan maan pinnalle. Ja tästä tasapainosta paljon ne heijastaa pois, paljon ne päästää läpi, paljon ne absorboi, niin tästä riippuu aika paljon se, että miten paljon meillä maan pinta lämpenee, miten paljon kaasukehä lämpenee. Ja se on tietenkin meille kiinnostavaa nyt kun tutkitaan ilmastonmuutosta ja kaikkea lämpenemistä. Tämä on yksi isoimpia epävarmuustekijöitä, tämä on tämä pienhiukkasten vaikutus ilmastonmuutokseen. Tietenkin yksi hieno olisi se, että me pystyttäisiin mallintamaan kaikkea. Me pystyttäisiin ottamaan jokainen hiukkanen rakentamaan malli siitä, että minkälaisia, tai miten ne sirottaa ihan suoraan, koska sirontakin on tavallaan fysikaalinen matemaattinen tapahtuma, pystytään laskemaan se sironta. Ja oikeat pölyhiukkaset on tavallaan tällaisia hyvin epätasaisia. Siellä on erinäisiä pintoja. Me ei tiedä, että siellä sisällä saattaa olla eri materiaalia. Niin kuin tässä nähdään, että on erilaisia osia, erilaisia materiaaleja. Tämä on hyvin kompleksi ongelma. Jos tämä olisi nyt tosi pieni hiukkanen, niin se on hyvin monimutkainen ongelma, se sironta tällaisesta oikeasta hiukkasesta. Ja sen takia, jotta näistä malleista tulisi jotain, me ylipäänsä pystytään kirjoittamaan ne mallit, että me pystytään oikeasti ajamaan niitä järjellisessä ajassa ja saataisiin järjellisiä tuloksia, niin aika usein, tai hyvin usein, niin tehdään sellainen approksimaatio, että ajatellaan, että tämä onkin pallo. Tämä on pallomainen hitunen, joka on yhtä ainetta. Ja tästä voi suoralta käsin kuka tahansa nähdä, että se ei välttämättä ole kauhean hyvä approksimaatio, suoraan pallomainen hiukkanen. Jalkapallo ei ole loppujen lopuksi kuitenkaan niin kauhean kiinnostavaa kuin mitä sitten tämä meidän tällä hetkellä käyttävä malli on. Eli hieman mennään jalkapallosta, tästä normaalista käytöstä pallosta, niin vähän tehdään monimutkaisempi juttu. Eli otetaan se jalkapallo, puristetaan sitä, tai sitten venytetään, miten vaan, ja saadaan tällaisia erilaisia sferoideja. Eli tässä on nyt prolaatin sferoidin malli. Se on tässä se rugbypallon mallisia. Eli tavallaan otetaan se pallo ja venytetään molemmista päistään, saadaan sferoidi. Me saataisiin niin sanottu oblaattihiukkanen sillä, että me työnnettäisiin palloa molemmilta puolelta. Sitten tulee tavallaan tällainen laatta tai frisbee. Mutta me valittiin tällainen. Tällä me saadaan yllättävän hyviä mallinnustuloksia, kun me verrataan noihin oikeista pölyhiukkasista tehtyihin mittauksiin. Verrataan niitä, mitä me ollaan mallinnettu valonsiirrontaa näistä sferoideista hiukkasista. Ja tulokset on hyvin paljon parempia, kertaluokkia parempia kuin mitä saadaan niillä jalkapalloilla. Mitä nämä sferoidit sirottaa tavallaan oikeammin kuin normaalisti, koska näitä on käytetty jo ilmastomallinnuksessa. Eli siitä saadaan sitten vähän, se on pieni osa isoa mallia ja se on ehkä hieman tarkempi tämä malli nyt tämän meidän kontribuution takia. Että nämä isot mallit sellaisia, että sinne tulee pieniä kontribuutioita monelta eri tutkijalta ja monelta eri taholta ja sitten on tällaista isoa summapeliä.